Mä oon Heikki Jääskilä. Ja minä Kimmo Klementa. Meillä on pihatyöyritys, jossa toimii 5 nuorta miehen alkuun. Pihatyöyrityksen nimi on Nahko Pihatyö. Olen Oskari Kiltonen, olen tämän yrityksen markkinointipäällikkö. Moro, mä olen Niko Keränen. Ja mä oon Aato Haarinen. Mä oon tämän yrityksen työjohtaja. Ja mä oon graafinen suunnittelija. Me päädyttiin tähän liikeideaan silleen, että me haluttiin joku yritys, josta saa varmasti rahaa ja joka auttaa niinku muita ihmisiä. Yrittäjänä oleminen on ollut niinku tosi helppoa. Me luultiin, että se on niinku paljon vaikeampaa, mutta sitten kun me aloitettiin tämä ja päästiin kunnolla vauhtiin, niin kyllähän tämä tässä sujunut. Meillä on ollut paljon asiakkaita ja kaikki niistä ovat olleet tyytyväisiä työn jälkeen. Me olemme oppineet yrittäjänä paljon erilaisia taitoja.